Porvassa juostaan tänä viikonloppuna Jukolan viesti. Ja nyt ollaan tultu siihen vaiheeseen, että kisa on täydessä käynnissä tuolla Epoon maastoissa. Tämän kisan järjestäminen on vaatinut hurjan määrän talkootyötä. Talkoolaisia on ollut usean vuoden aikana ja viimeisen muutaman kuukauden aikana satoja. Ja tänä viikonloppuna noin 1500 ihmistä järjestää Jukolan viestiä, jotta kaikilla suunnittelijoilla ja osallistujilla mahdollisimman hyvät ja mukavat kilpailut. Meidän Jukolassa on yksi erityinen teema. Me haluamme olla hiiliviisas Jukola. Pyrimme rakentamaan suurtapahtuman, mitä Jukola on, jonka hiilijalanjälki on mahdollisimman pieni. Kierrätys, miten tänne saavutaan, miten syödään. Kaikilla näillä on iso merkitys, millaisen jalanjäljen meidän tapahtumaan halutaan saada aikaan. Ja suunnittelijalle kuuluu aina se reilu peli, rehty meininki ja vastuu itsestä, vastuu kaverista ja vastuu luonnosta. Niin sen takia tämä teema on meille erittäin tärkeä ja erittäin hyvä. Ei muuta kuin kaikille toivotan oikein hyvää Jukolan viikonloppua.